Tervetuloa seuraamaan Jumalan palvelusta Salon helluntai-seurakunnasta. Tänään on palmusunnuntai. Ajattelin lukea tähän alkuun tutun psalmin 23. Daavidin virsi. Herra on minun paimeneni, ei minulta mitään puutu. Viheriäisille niityille hän vie minut lepäämään. Virvoittavien vetteen tykö hän minut johdat. Hän virvoittaa minun sieluni, hän ohjaa minut oikealle tielle nimensä tähden. Vaikka minä vaeltaisin pimeässä laaksossa, en minä pelkäisi mitään pahaa. Sillä sinä olet minun kanssani, sinun vitsasi ja sauvasi minua lohduttavat. Sinä valmistat minulle pöydän, minun vihollisteni, silmieni eteen. Sinä voitelet minun pääni öljyllä. Minun maljani on ylitse vuotavainen. Sulla hyvyys ja laupeus seuraavat minua kaiken elinaikani, ja minä saan asua Herran huoneessa päivieni loppuun asti. Tänään on palmusunnuntai, ja me muistelemme sitä hetkeä, kun Jeesus tuli Jerusalemiin, ja Israelin kansa oli kauan odottanut, että heille tulee kuningas. Ja niin kuin me tiedämme, Jeesus oli jotain muuta kuin tämmöinen maallinen kuningas. Hän oli Jumalan poika ja hän tiesi, että hän on täyttämässä maan päällä Jumalan tahtoa, joka vaikuttaa meidänkin elämään pitkällä aikavälillä. Me kiitetään siitä Jumalaa tänä päivänä, että Jeesus ei tullut vain maalliseksi kuninkaaksi, vaan hän tuli taivaan herraksi ja valtiaksi. Ja hän saa tänä päivänä vaikuttaa niiden sydämissä, jotka tahtoo uskoa Jeesukseen. Rukoillaan tässä yhdessä. Kiitos Jeesus tästä sunnuntai-hetkestä. Kiitos siitä, että sinä tulit maailmaan ja sinä tahdot vaikuttaa meidän jokaisen elämään niin, että me voimme ottaa siitä, mitä sinä olet, Herra, meille luvannut. Ja kiitos siitä, että me saadaan ammentaa sinun rakkaudesta joka päivä nimessäsi. Aamen. Hosianna, Hosianna, kuningasten kuningas. Hosianna, Hosianna, majesteetti valtias. Valta suuri on, olet voittamaton, sinä hallitset. Oh Lord, my God, Hosanna in the highest.
Seuraavana päivänä, kun suuri kansanjoukko, joka oli saapunut juhlille, kuuli, että Jeesus oli tulossa Jerusalemiin, ottivat he palmupuiden oksia ja menivät häntä vastaan ja huusivat: Hoosianna, siunattu olkoon hän, joka tulee Herran nimeen, Israelin kuningas. Ja saatuansa nuoren aasin, Jeesus istui sen selkään, niin kuin kirjoitettu on: Älä pelkää, tytär Siion, katso, sinun kuninkaasi tulee istuen aasin varsan selässä. Tätä hänen opetuslapsensa eivät aluksi ymmärtäneet, mutta kun Jeesus oli kirkastettu, silloin he muistivat, että tämä oli hänestä kirjoitettu ja että he olivat tämän hänelle tehneet. Niin kansa, joka oli ollut hänen kanssansa, kun hän kutsui Lasaruksen haudasta ja herätti hänet kuolleista, todisti hänestä. Sen tähden kansa menikin häntä vastaan, koska he kuulivat, että hän oli tehnyt sen tunnusteon. Niin fariseukset sanoivat keskenään: Te näette, ette te saa mitään aikaan. Katso, koko maailma juoksee hänen perässään. Tänään on palmusunnuntai. Viikon päästä on pääsiäissunnuntai. Nyt kolmena sunnuntaina emme ole viettäneet yhdessä seurakunnan kokoontumisia. Meillä on kuitenkin mahdollisuus aina rukoilla ja kuunnella näitä Jumalan palveluksia internetin välityksellä. Aika on myöskin tärkeä henkilökohtaiseen uskon elämän vaalimiseen, rukoilemiseen, Jeesuksen kanssa kahden olemiseen. Ja uskon, että me kaikki haluamme olla niin kuin viisas rakentaja, joka rakensi talonsa kalliolle. Myrsky, tulva, tuulet eivät horjuttaneet hänen rakennustaan, koska se oli rakennettu kallio perustalle. Tälle perustalle Jumala haluaa, että me rakennamme Kristus kalliolle. Silloin vaikeakaan aika ei voi horjuttaa meitä Jumalasta ja hänen yhteydestä hänen kanssaan. Palmusunnuntai-teksti on Jeesus, joka ratsastaa Jerusalemiin. Rauhan ruhtinas ratsastaa rauhan kaupunkiin. Pääsiäistä vietettiin siitä, kun Israelin kansa pääsi vapauteen Egyptistä. Nyt on lähellä pääsiäisjuhla. Jeesus oli jo julkisesti etsintä kuulutettu. Häntä haettiin, että hänet otettaisiin kiinni ja tuomittaisiin. Mutta tässä tilanteessa Jeesus ratsastaa vapaasti aasilla alas Öljymään rinnettä Kitronin laaksoon ja sieltä sisälle kaupunkiin. Ilmapiiri oli hyvin jännittynyt, voimakas ja tunteellinenkin. Johannes kirjoittaa, kuinka ihmiset olivat kiihtyneitä ja odottivat jotakin suurta tapahtuvaksi. Ja todella suurta tapahtuikin. Israelin kuningas Messias laskeutui alas Öljymäeltä ratsastaen aasilla. Kansan mielestä ja kansan Messias, mitä he odottivat, oli aivan erilainen. Täysin odotuksia vastaamaton tapahtuma. Johannes kirjoittaa, että kirjoitukset täyttyvät Jeesuksen ratsastaessa alas Öljymäeltä. Hän viittaa vanhan testamenttiin, profeetta Jesajan kirjaan, Sakarian kirjaan ja monin kohtiin psalmeista. Jeesus ratsasti aasilla. Aasi on vielä tänäkin päivänä työjuhta, hyödyllinen, tarpeellinen monissa eri valtioissa. Aasi on itsepäinen, viisas, rauhoittava, sympaattinen. Sen juoksu on yhtä lailla kipittävää, lyhin askelin. Aasi on mielenkiintoinen elämä. Jeesus ratsasti aasilla. Hän ei tullut täyttä laukkaa ratsastaen valkoisella hevosella eikä sotilassaattuessa. Hän ratsasti aasilla. Hänen saattueensa olivat opetuslapset, joista suurin osa oli kalastajia Galileasta, ja muutenkin suurin osa oli galilealaisia. Jeesus, joka ratsastaa aasilla, hänen saattueensa ja sotajoukkonsa oli ryhmä kalastajia. Hän sai koko Jerusalemin kuohuksiin. Johannes kirjoitti: koko maailma juoksee hänen perässään. Johannes kiinnittää huomion aasiin. Samoin Matteus, Markus ja Luukas, nimittäin kaikki neljä evankelistaa kirjoittavat samasta tapahtumasta. 50 vuotta myöhemmin Johannes kiinnittää huomion ei enää aasiin, vaan valkoiseen hevoseen.
Johannes kirjoittaa ilmestyskirjassa luvussa 19 jakeessa 11. Ja minä näin taivaan auenneena, ja katso, valkoinen hevonen ja sen selässä istuvan nimi on uskollinen ja totinen. Ja hän tuomitsee ja sotii vanhuskaudessa. Johannes jatkaa. Ja häntä seurasivat ratsastain valkoisilla hevosilla taivaan sotajoukot puettuna valkeaan ja puhtaaseen pellavaan vaatteeseen. Johannes silminnäkijänä sanoi, Jeesus ratsastaa aasilla, ja häntä seurasivat opetuslapset. Raamatun viimeisessä kirjassa, jonka Johannes kirjoitti ilmestyskirjassa, Johannes näkee jälleen Jeesuksen. Nyt hän ratsastaa valkoisella hevosella, ja häntä seuraa taivaan sotajoukot ratsastaen valkoisilla hevosilla. Hyvin suuri vastakohtaisuus. Öljymäelle Jeesus ratsastaa aasilla. Johannes näkee ihmeellisessä ilmestyksessä, kuinka Jeesus ratsastaa valkoisella hevosella. Ja Johannes vielä jatkaa ja kirjoittaa tästä samasta näystään ja siinä samassa yhteydessä nimi, jolla Jeesusta, jonta häntä, siis Jeesusta kutsutaan, on Jumalan sana. Jeesus ratsastaa aasilla, suuri väkijoukko huutaa, Hoosianna, siunattu olkoon hän, joka tulee Herran nimeen. Hoosianna tarkoittaa, oi Herra, auta, tai oi Herra, pelasta. Toiset katkoivat puista lehteviä oksia, toiset levittivät vaatteitakin sille reitille, josta Jeesus ratsasti. Näin sanoo muut evankeliun kirjoittajat. Johannes ainoana evankelistana puuttuu erääseen asiaan. Hän on tarkka silminnäkijä ja hän puhuu eri tavalla kuin muut ja näkee eri tavalla kuin muut evankeliumin kirjoittajat. Hän sanoo, ihmiset ottivat palmupuiden oksia. Palmu ei kasvanut tuohon aikaan Jerusalemissa, joten ihmisten oli täytynyt tuoda palmut ja palmunokset jostain muualta. Jerikossa läheisessä kaupungissa kasvoi paljon palmuja. 50 vuotta myöhemmin Johannes ilmestyskirjassaan kirjoittaa, ilmestyskirjan luvussa 7, jakeessa 9. Tämän jälkeen minä näin ja katso, oli suuri joukko, jota kukaan ei voinut lukea, kaikista kansanheimoista ja sukukunnista ja kansoista ja kielistä. Ja he seisoivat valtaistumien edessä ja karitsan edessä, puettuna pitkiin valkeisiin vaatteisiin, ja heillä oli palmut käsissään. 50 vuotta aikaisemmin Johannes kiinnittää huomioon erääseen asiaan. He ottivat palmupuiden oksia. 50 vuotta myöhemmin ilmestyksessä taivas avautuu Johannekselle ja hän kiinnittää jälleen huomioon samaan asiaan, palmupuiden lehvistöön ja lehviin. Jeesuksen ratsastus Jerusalemin näin ollen liittää tämän lyhyen hetken, kun hän ratsasti, se liittää koko tapahtuman ikuisuuteen ja iankaikkisuuteen. 50 vuotta aikaisemmin aasi näyssä valkoinen hevonen, 50 vuotta aikainen palmut, palmunlehvät, ilmestyksessä taivaassa palmunlehvät. Jeesuksen ratsastaminen Jerusalemiin on merkittävä tapahtuma. Se liittää nykyisyyden iankaikkisuuteen. Jeesus meni sisälle Jerusalemiin. Hän ei jäänyt kaupungin ulkopuolella. Hän meni sisälle Jerusalemiin ja vielä sisälle pyhäkköalueelle. Ja Raamattu sanoo, Matteus sanoo, ja pyhäkössä hän paransi sokeat ja rammat. Ja lapset tulivat mukaan. He huusivat jälleen Hoosianna Daavidin pojalle. Varmasti lapset olivat kuulleet aikuisten huutavan tai laulavan tätä laulua, kun Jeesus ratsasti aasilla Hoosianna Daavidin pojalle. Lapset ovat aina innokkaita matkimaan, mitä he kuulevat, ja he toistavat estattomasti, mitä he ovat kuulleet. Ja tässä varmasti tapahtuu samaa. Tai toisaalta voi ajatella, että lapsen sydämessä oli sellainen luottamus ja todellisuuden tuntu ja vilpitön luottamus. Tämä on Israelin kuningas. Messias on tullut. Nyt pitää olla iloinen, riemullinen. Jeesus on ratsastanut meidän kaupunkiimme. Hoosianna Daavidin pojalle. Jeesus hyväksyi nämä huudot. Hän ei kieltänyt, anteeksi, älkää tällä tavalla minulle huutako. Hän myönsi ja otti vastaan, niin kuin hän olikin.
Daavidin poika, Messias, pelastaja, suuri Herra, joka on tullut maailmaan pelastamaan. Palmusunnuntaina lähestymme, tai olemme jälleen palmusunnuntaissa. Palmusunnuntaina Jeesus otti vastaan ihmisten kiitoksen ja ylistyksen. Palmusunnuntaina hän myös paransi sairaita. Uskon, että tänä palmusunnuntaina Jeesus haluaa ottaa vastaan minun ja sinun vilpittömän kiitoksen, ylistyksen ja kunniaan. Ja tiedän myöskin tänä palmusunnuntaina, Jeesus on valmis auttamaan, pelastamaan, parantamaan sairaita. Oi Herra, auta, oi Herra, pelasta. Nämä huudot voivat tänäkin palmusunnuntaina tulla monien ihmisten sydämestä ja kenties sinun ja minunkin sydämestä, niin Herra, auta minua, kohtaa minua, siunaa Herra minua. Jeesuksen saapuminen merkitsee aina siunauksen tuloa kaupunkiin ja ihmisen elämään. Siunaus on hengellistä hyvinvointia. Tärkein hyvinvoinnin muoto on hengellinen hyvinvointi ja hengellinen tasapaino. Jeesus haluaa antaa lahjana sisäisen rauhan ja sisäisen elämän. Siunaus merkitsee myöskin, jonka Jeesus haluaa tuoda meidän sydämemme kaupunkiin, sen, että me puhumme toisistamme hyvää, ajattelemme ihmisistä hyvää, ja Jeesus haluaa silloin muuttaa meidän sydämemme siunauksen lähteeksi, ja hän haluaa tuoda siunauksen meidän jokaisen elämään tänä päivänä. Oi Herra, auta, oi Herra, pelasta, on meidänkin lyhyt rukouksemme tänä palmusunnuntaina. Herra, kiitos siitä, että saamme tänä palmusunnuntaina kiittää ja ylistää sinua siitä, että sinä olet maailmankaikkeuden Herra, Luoja, iankaikkinen Jumala, meidän pelastajamme. Kiitos Jeesus, että meidän sydämestämme voi kuulua tänäkin päivänä huuto ja rukous. Oi Herra, auta, oi Herra, pelasta. Herra, monet meistä ovat olleet ja voivat joutua suuriin vaikeisiin tilanteisiin. Herra, tämä rukous on tänä päivänä ajankohtainen, hyvin ajankohtainen. Herra, sinä haluat auttaa ja sinä haluat pelastaa. Herra, kiitos, että tänäänkin palmusunnuntaina sinä otat meidät vastaan. Herra, kaikille, jotka ottivat sinut vastaan, sinä annoit voiman tulla Jumalan lapseksi. Kiitos, Herra, että saamme sydämestämme tänä päivänä uskoa ja luottaa sinuun. Herra, kiitos, että saamme myöskin viedä siunausta eteenpäin. Ja Herra, luottavaisesti katsoa Herra palmusunnuntain sanomaan, joka vie meidät myöskin sanomaan iankaikkisuudessa. Herra, eränä päivänä sinä ratsastat valkoisella hevosella. Sinun nimesi on Jumalan sana. Herra, eränä päivänä mekin nostamme omat palmupuun oksamme, lehvät, Herra, taivaan kirkkaudessa, ja ylistämme sinua siitä, että olemme päässeet sinun luoksesi taivaaseen. Aamen. Kun aika on kesän saapuvan nään, kun ajallaan luonto herätetään, kun aika on syksy sateensa tuo, ja ennen kuin arvatkaan, hiipi talvi jo luo. Vain yksi jää, ei löydy muuta kestävää, vain risti kantaa ikuisesti. Vain yksi jää, voi muu vain ohi kiitävä, vain risti kuolemankin kesti. Vain yksi jää. Kun aika on, talo rakennetaan, ja uskoen muuta unelmoidaan. Kun aika on, vanha revitän pois, ja minne vie huominen, kuka kertoa pois? Vain yksi jää, ei löydy muuta kestävää, vain risti kantaa ikuisesti. Vain yksi jää, on muu vain ohi kiitävä, vain risti kuolemankin kesti. Vain yksi jää, kun aika on kyydel kastelemaan,
ja tuskan tie meille lahjoitetaan. Kun aika on ilo ihmeellinen, meidät valtaa ja vie maahan lohdutukseen. Vain yksi ei löydy muuta kestävää, vain risti kantaa ikuisesti. Vain yksi on muu vain ohi kiitävä, vain risti kuolemankin kesti. Vain yksi ei löydy muuta kestävää, vain risti kantaa. Vain yksi jää, on muu vain ohi kiitävä, vain risti